Moikka moi! Te pystytte mua tekemään videopostausta mun kirpparilöydöistä, joten tässä niitä tulee. Mua jännittää tehdä video, koska mä en oo tehnyt tällaista ja mun ääni kuulostaa aina tosi hassulta ja tää kamera on muutenkin vähän huonolaatuinen, mut ei anneta se haittaa. Eli tässä olisi ensimmäinen ostos. Nää on tämmöset sortsit. Näyttääpäs nää isoilta. Tämmöset kivät kesäiset sortsit. Mä en oikeastaan edes tiedä, mitä mun pitäisi tässä puhua, mutta yritän nyt selittää jotain. Sitten tässä on tällainen sinivalkoraidallinen home. Tällainen Jinasta alkuperää oleva. Taisi maksaa €50 vaan, eli aika halpa. Ja sitten tässä on ihan tällaiset perus farkkuleggingsit. Ei näissä oikein mitään semmoista. Tulepas tästä nyt keltainen tästä kamerasta oha. Mut siis ei näissä ole mitään ihmeellistä, ihan perus. Taisi olla €2. Sitten tässä on tällaiset mustat leggingsit. Tai siis nää on niinku farkkuleggingsit. Nämä on tällaiset hauskat vetoketjut tuossa edessä. Näkyyks? Noin. Siis ihan tämmöset kans tosi kivat. Tässä on tämmönen ihan vyötärö juttu. Ei se kyllä näy tässä kamerassa, mutta ei voi mitään. Sitten tällainen valkoinen kauluspaita. Mutta tässä on kyllä semmonen jyjynä, että nämä hihat on tällaiset niinku semmoset levattavat. Muuten tää on ihan tällainen perus. Tääkin oli €50 ja Jinasta. Sitten tässä on tää dressi. Tää on tämmönen, ottakaa se nyt, valko harmainen. Tää ei nyt näytä oikein miltään tässä kamerassa, mutta tää on oikeesti ihan nätti ja mulla on tällainen kyllä niinku mustavalkoisenakin. Ihan samanlainen. Ja mä ajattelin, että sit kun mä menen sinne Frankfurtiin, niin mä laitan tän sinne. Nyt sit tulee ihan varmasti parempaakin kuvaa. Tästä se nyt näyttää vähän tommoselta epämääräiseltä riemulta, mutta näette sitten. Mut eipä mulla tässä sitten mitään muuta. Toivottavasti tää video ei nyt kauhean kamala, ja tälleen. Nyt alkaa sössötyttää, mut joo, moikka!